Tämä on Viivi TV, myöhäismorenin refleksiivisyyden epistemologinen sanansaattaja. Menossa mukana Arto Viinipiru Koskelo sekä Ilkka Suomen viiniskenen Arvo Ylppö Sireen. Tänään juodaan rosea sen takia, että kesä on vielä pitkälti jäljellä. Sen kunniaksi aurinkolasit ja likaset jalkapohjat. Ja mitäs? Fudiksen MS-kaupat loppu, Neuvostoliitto ei voittanut, onko pettynyt? Ei tällä kertaa, mutta punainen joukko silti voitti. Mitä, ketä se kannusti? Mä kannustin lähinnä, joka oli voitolla tokan puolen jälkeen. Se on oikein. Brasilia oli mun ykkössuosikki, mutta ikävä kyllä ne putosi jo yllättävän aikaisessa vaiheessa, jolloin mä siirryin sitten Espanjan leiriin. Ihan onnistunut hyppy. Kyllä, kyllä. Ennen kuin ruvetaan vetämään rosea, niin näytetään tämmönen väräyttävä lehti nimeltä We Are Helsinki, jossa on tällainen kuva jostain ihme viiniskenen pahiksista. Näkyykö se? Noniin. Käykää poistaa, tätä löytyy jostain. Suoraan San Quentin podauspihalta. Tätä löytyy jostain hyvin varustellusta ravintoloista. Kyllä, mutta helteet on suosinut täällä, niin että roseita on hyvä litkeä. Silloin odotettiin vetää roseen jakso tähän. Haluatko kertoa muutaman sanan valmistuksesta? Jos rose duunataan niin kuin punaviini, mutta se ainoa ero on se, että siinä kohtaa kun rypäleet puristetaan, niin rypäleiden kuoreen ei anneta kovinkaan kauaa olla tekemisissä itse viinin kanssa, ja sen takia se väri jää kevyeksi. Champagne on ainoa alue, missä oikeasti sotketaan valkoviini ja punaviini sekaisin, kaikkialla muualla Ranskassa siitä heilahtaa häkki. Ja aika pitkälti muualla Euroopassa. Heilataanko häkki? Heilahtaa häkki, tulee dunkkuun torilla, jos rupeat oikeasti sotkemaan. Eli nämä on kaikki tehty punaviinistailillä, ja sitten kutsutaan nimellä Saigné. Nyt oli hieno termi. Pikku knoppi. Pieni knoppi täältä. Eli ensimmäinen rosé tulee Espanjasta, Navarran alueella. Rosé de Azul y Garnacha, Tempranillo Garnacha. Ja katsotaan, mikä on meissä, eli kyseisessä vinkussa. Jos puhutaan hyvästä roseasta, niin musta on tosi tärkeää, että se on raikas. Joo. Ja silleen sopiva hapokas, koska se on kiva kesäjuoma. Niin sitä pitää litkiä ikään kuin janonsa. Niin nyt heti kun mä haistan tätä, niin tässä tulee vähän semmonen niin kuin Litslats-mansikka. Mä en vielä maistanut. Joo, mä ymmärrän tuon, mutta sitten taas toisaalta kun miettii, että niin kuin, kun rosessa on menty ehkä vähän liian pitkällekin siinä, että on niin pinkki-pinkkiä ja niin paljon niin kuin väriä, ja makuja ja tutti-fruttia, niin sitten kun vertaa näihin niin kuin old school, niin kuin Pandol ja Tavel, niin missä oikeasti vähän karakteereekin, niin onko se siinä huonoja roseviinejä? Katsotaan, siis Tavel tulee kohta, se on niin kuin ehkä maailman tunnetuin roseviinialue, Châteauneuf du Papin kuuluisa alue vierestä Etelä-Ranskasta. Mutta pistetään ensin tälle vähän. Omituisesti mä saatan päärinä meininkiä kans tästä. Joo, nyt kun sanoit, niin tää maistuukin päärynältä. Mun makuun liian tuttifrutti, eli liian kypsää hedelmää jopa hiukan esanssisessa muodossa. Ja vähän semmoista lipsipäärynämehu jää makumaailmaan. Mä en voi olla vastustamatta panna peuku alaspäin tälle. Mä pistän poikittain. Mun mielestä kun miettii, että mitä rypäleet yleensä käytetään rose-viineihin, niin se on aika vaikea business, kun miettii niitä värin kannalta, niin ehkä semmoista lajikkeet, missä on ohut kuori, tai sitten se kuoren suhde siihen mehuun siellä sisällä on pienempi, että siihen ei tule hirveästi karakteeria tai väriä. Eli tässä, jos tässä on Tempranillo, joka on tosi voimakas niin kuin aromeiltaan ja väreiltään, niin se helposti saattaa sitten mennä överiksi. Kö? Ehkä. Sitä hylätty. Avaa seuraava pullo. No niin, sitten mennään Taveli. Itse asiassa tässä on vähän sama rypälekoostumus kuin tuossa. Tässäkin on pääasiassa Grenache. Rypälettä, joka tunnetaan espanjalaisessa nimellä Garnacha. Ja sitten tässä on muita niitä Etelä-Roonen rypälelajikkeita. Vähän vaihtelee tuottajasta, mitä pullosta löytyy. Tuottajan Domaine de la Mordore. Tulee mieleen joku Frodo Reppulin matka tulivuorelle. Mordor. Miten tämä toimii? Aina sama. Arto ei ikinä äsken tullut ravintolassa, niin toi pullo avaaminen on vähän. Se todellakaan. Mutta olet tottunut juomaan kuitenkin. Mua ei suurimpaa osaa ravintolaan hiedestä päästetä. Kokemus opettaa. Eli nyt tulee siis Tavelia. Ehkä feimeintä roseviiniä maailmassa. Ja ei jaksa rinssaa. Ei ole niin justiinsa. Tiedätkö, mikä mulle tulee heti ekana mieleen tässä?
ala-aste, me mentiin ala-asteella joskus retkiä tänne uimahalliin. Ja uimahallin retkissä oli parasta se, että me mentiin sinne kanttiin niin ostaa karkkia. Siellä oli tämmösiä turtles-purukumeja, semmosia pinkkejä turtles-purukumeja, missä tuli tämmönen turtles-tarra tai tatuointi mukana. Ja siinä oli ihan samanlaista meininkiä mun mielestä. Mä sanoin tuon skeneen, vaikka silloin kun turtlesit oli muotia, niin mä olin jo oppikoulussa. Mutta tässä on siis mun mielestä enemmän ehkä semmoista niinku hillittyä kukkaisuutta, jopa vähän yrttisyyttä ja hedelmä ei ole yhtään niin kypsää. Eli sanoisin, että tämä on parempi tuoksu, mutta tästä tulee alkoholi vähän läpi. Joo, se ei ole niin kun mun mielestä tämä oli ehkä roseeksi avistuksen liian intensiivinen mun makuun. What the fuck? Roseviin, jossa on 14,5 volttia alkoholi. Okei, okay. Se on mielenkiintoista näissä. Eli tämä aika miehekäs setti. Mikäs vuosi tämä oli? 2009. Joo, eli roseethan on yleensä parhaimpina hyvin freeseinä, että heti kun ne on tehty, niin saman tien kurkusta alas. Mutta 14 on aika huikea roseviini. Puhumattakaan 14,5. Hapokkuus on tässä viinissä enemmän tasapainossa kuin tuossa espanjalaisessa kollegassa. Mutta valitettavasti tämä... Tai sanotaanko, että tässä sitä löytyy. Valitettavasti alkoholi tulee hiukan läpi. Mä joudun pistää tällekin. Mä vaan sivuttaan kyllä. Mä jatkan saman linjan, että sivuttaen. Mites tässä kohtaa ehkä on syytä sanoa, että näitä viinejä ei todellakaan saa Alkosta? Vai saako jotain? Itse asiassa ekaa saa Alkon tilausvalikoimasta. Mun mielestä poistuu 12 jotain. 12 jotain. Kipaleina saa. Tavelit on yleensä semmoinen 14-15-16 euroa, mutta tätä ei saa Alkosta. Mutta tavelit, tsekatkaa. Alkossakin on joku tavel. Pistäkää se testaukseen, niin pääsette skeneen messiin. Et sinänsä mielenkiintoista on se, että Tavel tulee ihan kuuluisan Chateauneuf du Pape alueen vierestä, josta Ilkalla on muun muassa tatuointi rinnassa. Ja ne viinit maksaa helposti yli 50 euroa, mutta kun on kyse roseesta, niin siitä ei ole valmiita maksamaan kuin ehkä just se 15 tekee hikisen. How cute is this? Pinkki korkki. Pinkki muovikorkki, lupaa hyvä. Mutta hei, ennen kuin mennään maistelubisnekseen, pitää sanoa, että tuossa on ehkä päräyttävin etiketti ikinä. Sitä voisi muuten näyttää itse asiassa. Näkyykö tämä? Siinä on tuommoinen suoraan kuva otettu jostain Barcelonan kaduilta joku sprayan seinään. Joo, siis urbaani viini, tämä on kuin marokkalaisen liigan kasakeettämässä ja Barcelonan sivukujilla Rambralta. Pari pelaa oikein. Raha tai henki. Mutta siis tämä on tosiaan semmoinen prokkis, kun niin, tässä tämä viinin nimi on Mas Amor. Tämä tulee Terra Alta-alueelta, eli sieltä Katalonian huudet lähdet Barcelonaa. Ja tässä on semmoista kaksi kaverusta kuin Christophe Brunet ja Frank Massard, jolloin tämä prokkis nimeltä Vino Amor y Fantasia. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Heti pitää väristä kommentoida. Kiva tuommoinen lohenpunainen, pikkasen hailakkaampi väri kuin olisi kahdessa edellisessä. Siis tää nyt älä sano, älä sano, älä nyt sano. Nyt on hyvä tuoksu. Saat ihan ite vetä. Siis mä oon just siis joku tommonen piirakka, mitä mä oon just ihan äskettäin nauttinut. Musta mitä, joku marjapiirakka se oli, mutta siis se on joku marjapiirakka, jossa on vähän vanilja ja äskettä. Spacecakeit ei tuoksu täällä. tässäkin on semmoista jännää... Harvinaisen onnistuneesta tukit, kun lokki olisi paskannut suoraan suuhun. Kiitti Ilka. Mitä mä olin sanomassa, että tässäkin on semmoista tietynlaista kukkasuutta, joka ei mene kuitenkaan Esan sisuuden puolelle. Eli mä en lähtisi puhua karkeista, vaan enemmänkin jostain kukista kelloa. Se on tosi kuulta makuuttava. Vittu, nyt mä rupeen maistelemaan. Meillä on liian hauska, että tämä on kuulla laitonta. Tämä on tämmöinen härö kesäjakso. Mutta siis tässä on jotain vihreitä meininkiä, siis jotain niinku sellerivaltta tässä, en mä tiedä, mutta siis jotain vihreitä. Se tulee myös maussa, että tässä on semmoiset karviaismaiset hapot. Eli ei ole vedetty mitenkään överi kypsäksi. Rypäleitä, mikä toimii roseessa kohtuullisen hyvin. Meidän pistää tällä kyllä peuku ylös. Tämä ei ole ehkä kaikkein helpoin lähestyttävä rose, mutta tämä toimii hyvin ruokajuomana. Just sen hapokkuuden takia. Mä pistän kanssa peukun ylös, mutta tiedätkö miksi? Koska tää on perskuiva.
mä tykkään siitä, että oikeasti se roseviini on kuiva, että siinä ei ole mitään jäännössokeria. Mä en kuiva kuin ryppyinen rusina. Kyllä näin. Hyvä. Yes. Sitten seuraavaksi tulee itävaltalainen rose Burgenlandin alueelta Menklangin tila, missä me ollaan Ilkan kanssa käyty vetämässä gulashit Wernerin kanssa. Tämä on biodynaaminen tila, jolla on 300 lehmää ja ne häräilee siellä hyönteistarhat ja se on ihan skitsomeenikin dinosauruksen munat kellareissa, jossa ne duunaa nämä viinit. Lehmä on etiketissäkin, mutta ne tekee hyvää viiniä suurella sydämellä. Joo. Mistä sä avaten, koska mulla ei ole hajuukaan, miten tämä aukeaa. Yleensä mulla käy näiden kanssa. Siis kysymys on, että onko se kupli vai eikö se ole kupliva. Se vähän näyttää siltä, että se saattaisi olla kupliva, mutta jotenkin tämä viritelmä on vähän liian pelottava, oliko se totta. Jos se on kupliva, niin me tiedetään, mitä sulle käy. Tässä on... Ei kyllä, ei tätä vittu saa mitenkään. Aika ihme kupliva, jos tässä niinku, pitää tämmöisellä avata. 8 minuuttia mennyt ja ollaan saatu jo sylkykuppi täältä. Ei näin. Ei todellakaan näin. Kallio. Kerro tällä aikaa, että mitä sä oot tehnyt kesällä? Onko kesä ollut hauskaa? Oot sä ottanut aurinkoa? Mä oon lähdenyt chillailu varjoissa, kun mun naama ei kestä tota aurinkoa. Mä oon niin paljon viiniä, että se on valmiiksi se punainen. Heti kun mä oon vartijan ja aurinnossa, niin sitten tulee semmonen niin Pelle Hermannimainen. No kyllä siinä jotain happaa. Se on frisante. Siinä on varmaan pieni frisante meininki. Eli Ilkka väittää, että mä oon joskus maistanut tätä viiniä itse Itävallassa, mulla on hajukaan. Itse viinitekijä tarjoilee sitä sulle, mutta sait siinä vaiheessa sen verran hyvässä kuorossa varmaan. Mä olin nukkunut koko automatka, mä olin sen takia tällä. Joo, kyllä, kyllä. Eli okei, viimeinen rosi onkin sitten sadella kuplasetellä. Eli ehta luomukamaa biodynaaminen kartami. Nyt onkin kyseessä aito serious wine, eli todella viinillinen tuoksu, jossa on jännää semmoista melkein kaalimaista aromia. Eli samankaltainen tuoksu kuin monissa esimerkiksi hyvin kaalissa espanjalaisissa punaviineissa. Niin, mä en tiedä, kuinka moni teistä haluaa kaalin aromia tehdä roseviineihin. No, mutta vaikka aina. Ehkä aina, koska mua on välttämättä. Takapuolta ja kaali. Näistä roseviineistä, niin tämä on ehdottomasti viini, joka hyppää esiin erilaisuudella. Et tässä on niinku tämmöistä karakteria. Joo, tämä ei ehkä ole ihan semmoinen perinteinen puistorose, mutta tämä on niinku enemmän ehkä viini, eikä sellainen tietynlainen kulauttelu. Mhm. Mm. Kyllä se vaan... Kuplivaa kokeilla kohta alla. Snodin sokeri messissä mun mielestä. On. Tuommoinen aika pehmeä, paksu museen. Ja jotain semmoista melkein semmoista ruusumarjamaista flavorimaailmaa. Joo, ehdottomasti. Semmoinen yrttisyyttä, ei niinkään kypsää mitään hedelmää. Mun täytyy sanoa, että tämä kiehtoo tämä viini mua, mutta mulla ei ole mitään hajua, minkäkaan tätä käyttäisi ja miksi. Eli hyvä viini. Hyvän seuran kanssa. Hyvän seuran kanssa, eli ehkä mä voin jonkun... Mun kanssa ottaa tämän pullon messiin. Mutta siis mun mielestä tässä on tämmöinen herkullisuusfaktori. Tämä on niinku, ehkä näistä se semmoinen... Hei, maistatko sä herkkusieni? Ehkä. No, semmoinen tuore herkkusieni. Siis siinä on semmoinen pieni semmoinen sienisyys. Eli tässä on vähän semmoista niinku Burgenlandista, vähän semmoista Burgundistailia. Ranskasta lainattu, olipa saatanan huono sanaleikki. Mä annan tulee 55 pistettä. No mut hei, jengi ei jaksa katsoa nää pidempään. Todetaan vaan, mikä oli paras sun mielestä. Kyllä mä varmaan tämän otan. Pelkästään etiketin vuoksi jo tämän mä otan. Tällä mä paan kans teukun ylöspäin, mutta tää on tosiaan pikkasen härömpää kamaa. Mm. Ei ehkä ihan niin kuin sitä, mitä olettais, kun nostaa pullon rose. Jos se oli kupiva, niin se painii kans pikkusen eri meiningeissä. Pannaan nää tälleen niin kuin parhausjärjestykseen. Tää Navarra valitettavasti, joka on ainoa Alkosta löytyvä rose, jäi nyt viimeiseksi tässä. Kuinka se ollaan? Mä oon pahalani tästä mutta... Ei kai mitään muuta kuin jatketaan kesän viettämistä. Kesän viettoon pitää mennä. Bruna ottaa. Vielä on aika panna kenkiin jalkaan, joten palataan asiaan. Yes, moro.